Juu, täällä. Minkään rautatieasta. Olemaan. Ja odotellaan junaa. Tasan 3 lähtee juna. Lahteen ja siitä sitten pendolla. Loppumatka. Jäi vähän. Minusta olisi vähän loppu kesken tähän aikaan. Itse kun minä halus lähteä täältä hyvinkään. Ei oikein tekisi mieli. Minä halusin jää tänne. En tiedä. Ollut vähän viimeiset muutamat päivät ollut vähän sellaista, että on niin kuin vähän tutkiskellut itteensä. En mä tiedä, miten tämän, mistä se johtuu, että minä ruven miettimään itseäni. Minä olen suunnitellut, että nämä ranskalaisen viivoilla vetelen vähän ylös juttuja itsestäni. Se on hyvä tutkiskella itseänsä aina silloin tällöin. Miten ollaan päästy tähän? Ja miksi on mennyt perseelle? Ja mitä pitäisi vielä niinku petrata? Siinähän on miettimistä. Mullakin on. Ei ole ollut mitenkään helppo elämä koskaan. Jokaisellähän tulee niitä ylä- ja alamäki elämässä, mutta mulla tuntuu, että mulla on ollut vähän liikaa näitä juttuja tässä. Joillekin asioille mie en ole voinut mitään. Joihinkin mie en ole voinut vaikuttaa. Mutta joissain tilanteissa mie olisi voinut olla rehellinen ja kertoa, niin ei ehkä olisi tapahtunut. Sossimisia. Tai mitään. Siis niin kuin ehkä asiat olisi mennyt toisin, jos olisi ollut niin kuin olisi osannut vaan niin kuin suuta saa aukasta. Sillain. Jänskästi. Tätä ei ole selittää selkeästi. Sain muuten hienon laukun omaksi. Tuon punaisen sain omaksi. Vähäks mie on ylpeä. Laittaa vaikka kirjastolaukuksi jotain. Tämmösiä henkeviä tuon harrastellut tässä viimeiset muutamat päivät. Itse kun mä halusin jutella niistä jonkun kanssa. Vittu kun ei oo oikein sellaista, kenen kanssa jutella. En mie tunne ketään sellaista. Kyllähän mä käyn jonkun vitun psykon luona, mutta mä ei tulla toimeen. Mitäs klokkan? Kohtahan sieltä vissiin pöllähtäis. Minä tosiaan käyn Lahdessa vaihtaa junaa. En ole muuten pendolla koskaan.
junailu, niin nyt pääsee sitten kokeile pendoakin. Tässä on vielä 7 minuuttia aikaa. Kun tuo taajaman juna Lahtiin tulee. Tässä oli vähän hauska seurata, kun tavarajuna ja IC-juna meni samaan aikaan tästä ohi. Pendoli, ei kun tuo IC-juna pyyhkäs aika nätistä. Tavarajuna ohi, vaikka tavarajunakin meni aika haipakkaa vauhtia. Tiedä sit miten no toi mutka meni tossa. Ihan kun noi raiteet pitäis semmoista jännää ääntä, että sieltä olis juna. Mut hitto kun yksikään valomerkki ei näytä vihreät valoa. Mut juu, mietäs vahtaile vielä. Junoon kerkee vielä tota vetä se yhden röykiä. Jaksaa sitten taas Lahteen asti ja sitten siellä poltella. Onneksi ei toi loppumatka sitten pendolla kestä kuin 1,5 tuntia. Easy cake. Niin. Jatketaan harjoituksia. Näihin viimeisiin Hyvinkää kuviin. Päätämme täältä tähän.